Tuo urkin betoparssi rupeaa olemaan likimaan valmis. Pari puikkoa joutuisi vielä tänäänpä turraamaan siihen. Niitä. Hionan jälkeisiä. Koloja, mutta mennäänpä nyt siihen sitten. Jos mä en muista kaikki, mitä oli tarkoitus tässä video sanova. Toivottavasti muistan. Kurkataan tuossa noin nyt. Tämmönenhän siitä tuli. Se ratkeamahan oli tässä näin. Tuo noin tsitsak. Mitä näin. Tommonen se nyt on. Tää toinen reikä tässä olisi oikein jo valmiiksi, kun toi sivura jotain tappi, niin se on sitä holkannut. Niin. Tommonen se nyt on. Joo, mä pistän tää kamera tohon tellinkiin ja jatkan tässä vähän jutustelua sit vielä. Eikö se tosa mahda pysyä? Ei voi sanoa, että tukka hyviä näkyy kello. Kelloa mä en käytä. Mut joo. Tosiaan tuohon hitsaukseen, mitä monet oli siellä kommentoineet. Sen takia mä ohuella poikolla, mahdollisimman pienellä virralla, että se lämmön tuonti kappaleeseen olisi mahdollisimman pientä. Ja rauhallisesti välillä antaa lämmön tasaantua, ettei sit tule liian kuumaa siitä hitsattavasta kohdasta. Kyllä tuolla olisi tuo 3,2 tai 4 mm puikko palannut tuolla koneella. Siinä on niin raju lämmön tuotanto sit jo, että siitä voi tulla karkelemisongelmia ja sitä kautta heikkoutta. Niin sen tähden niin kuin hissukseen ohuita palkoja pienellä virralla useita kertoja. Ja antaa väli vähän jäähtyä ja lämmön tasantua. Ja tosta hitsauksesta sit vielä, kun mä siihen pikkasen turautin. Niin se, ettei tohon hitsisauman reunaan jää koloa. Eli reunahaavaa. Se on yksi hyvin tärkeä asia, ettei ole sitä reunahaavaa, semmoista uraa, mistä niinku poreen ratkeama voisi lähteä. Se on parempi, vaikka se hio vähän ohueksi. Tämä nyt ei ole mitään ohueksi hiottu, tämä on aika tasapakko kappale. Niin, ettei siellä ole sitä uraa. Semmoista reunahaava on semmoinen hyvinkin terävä jyrkkäinen, mistä sit hyvin helposti se mahdollinen ratkeama
ore katkeaminen lähtee. Niin semmosia ei saa olla. Ja toi nyt onnistui aika hyvin toi hitsaus silleen. Silleen, että toiseen puoleen pistin pitkasen täyttöön. Ja sitten elinaika meni tuossa tämän toisen reijän. Siinä oli sitä hioman jälkeen. Niin sen täyttämisessä ja hiomisessa ja vingul reijän kairaamiseksi niin, että tappi sopii myös tän näin. Joo. Siitä hitsauskokemuksista näistä, niin tosiaan määhän olin 80-luvulla ihan lopulla putkihommis. Siellä oli lähinnä käytös puikko ja tikki. Esimerkiksi lännen tehtaille silloin Säkyläs, mikä se nyt onkin sit. Silloin siellä oli vielä kaivinkonetuotantoa, niin kun siis sitä säilyke, vanha meijeri muutettiin säilykepuolen tuotantoa varten silloin, niin siellä rosteri hapokasta tikillä. Ja sitten siellä oli silloin myöskin kasvihuoneita. Siinä tehtiin niinku kaukolämpöverkkoa, puikkohommia, montus, maaten. Ikään kuin niinku tavallaan maan alla kaivannut kaukolämpöputkiin niitä hitsata. Sitten mä olin yhdessä metallifirmassa tuossa vajaan kilometrin päässä toista vuotta. Puutavara kuivaamojen runkoin tekemässä. Sen jälkeen tuossa muutaman vuoden tuossa vaunukuivuritehtaan Mepulla. Sitten alkoikin olla se jo 90-luvun 92-3, mitä se olikin. Niin siellä oli hiljasta, niin oli pakko lomia ja telakalla oli kova puute työntekijöistä, niin sitten tuonne Pernon telakalle. Silloin tehtiin tosiaan näitä Abu Dhabin, näitä LNG-maakaasutankkereita. Neljän tankin yhteistilavuus oli 135 000 kuutiometriä. Niissä alumiinihommissahan oli sitten kyllä niinku ihan älyttömät tarkistukset. Se oli nelinkertainen tarkistus kaikille hitsisaumoille. Kun se maakaasu, kun kuljetetaan, niin se on miinus 163 asteista. 163 aste pakkasen puolella. Niin visuaalinen tarkastus juurikin niiden reunahaavojen varalta, ettei ole teräviä nurkkia. Sitten oli ultrakaverit, ultraäänen kanssa kävi sauma 100% läpitte. Tunkelmaneista tarkastus 100% saumat läpitte. Ja sitten oli vielä kaikki saumat kuvattiin 100% röntgenillä. Että se on niinku nelinkertainen tarkistus. Ja telakalla olisi tosiaan juu siellä sitten, kun Abu Dhabin kaasutankkerit saatiin tehtyä, niin tuo sen jälkeen sitten, kun ei niitä tullut enempää sitä hommaa, niin sitten sinne runkopuolelle lohkoihin sailemaan sieltä sitten sattumien kautta. Sieltä se oli sitä niin kuin lohkohalliin siinä altaan viereen, missä koottiin kaksoispohjat.
muita lohkoja, niin sieltä sitten mut siirrettiin niin sanottuun koeponnistusporukkaan. Eli kaikki laivassa olevat tankit, ne koeponnistetaan joko vedellä tai paineilmalla. Korjataan vuodot. Siinä hommassa mä olin melkein 3 vuotta. Ponnariporukas, eli tankkien koeponnistus. Siellä oli välillä aika haastavia paikkoja, haastavia kohteita, kun laiva on niin kuin käytännössä jo varusteluvaiheessa. Tankkeja koeponnistellaan, niin joutui tosiaan sitä peiliä ja vasemman käden hitsausta ja ahtaita paikkoja. Ja monasti mentiin töihinkin silleen, että mentiin johonkin aamun 4 töihin, kun muut tuli 7, että saatiin rauhassa tehdä niitä tarkistuksia siellä. Niitä korjausitsauksia. Ja siellä sitten, niin kuin, siellä sitten tosiaan oli sitä rosteria, mustaa rautaa, rosteria ja musta rajasaumaa, se vaati oman puikkonsa. Ja hommahan oli semmoista, että se vaati luokat kaikissa asennoissa. On se sitten jalko, piana, pysty, vino tai lakiasento. Niin käytännössä mulla oli kaikki luokat. Alumiini sillä 1,6 lankalla kaikissa asennoissa. Puolirobotilla sekä korjausitsauksin käsikoneella. Puikkokoneelle mustalle, lankakoneelle mustalle, rosterille, rosterin mustalle rajasauma. Luokituslaitos vaatii, että hitsarilla on oltava luokat. No ne olisi turattava. Että jonkinnäköinen pieni hitsauskokemus tässä ehkä on. Ja silleen niin perusvaktoista, tavoista, työtavoista, toimintaperiaatteista jonkinnäköinen kokemus. Varmaan sitä hitsaushommaa mitä se tuli? Yli 13 vuotta, vajaa 15, niin kuin tehnyt työkseen. Telakahommat oli kaikkein haastavimpia. Se oli siellä kyllä väliin varsin mukava, kun siellä jossain pihatantereella lohkoja koottiin siellä ulkona, kun ei mahtunut enää halliin. Hallissa oli vapakorkeus joku 25 metriä, niin kun ei enää mahtunut halliin siellä ulkosalla sitten turailla aamulla, keväältä aamusella on kevät talvella, siinä on lunta tuiskannut, päivä aurinko lämmittää, siellä vesi villuu pitkin lohkopintoja, iltapäivällä on haalareissa varusteissa melko se lämmin, kun aurinko porottaa selkää. Varsinkin kesäisiä alumiinihommissa, niin hallis, kun piti hitsata nämä alumiinijutut, niin halleissa oli katot lohkoina, 12 metriä pitkin vai mitä ne oli, niin lohkoina. Aamu
aamulla kun meni töihin, 6 aikaa sai olla töihin mennä niin kuin parkkipaikalta. Tonne vaatekaapille kävelehti, shortsit jalasia, lyhyt jalan teepaita, melkein 20 lämmintä. Ja sitten siellä hallissa, kun siellä ei voinut kattoa pitää auki, koska alumiini, kun hitsattiin, se oli suojakaasu, oli heliumi. Siellä ei saanut yhtään vetoa. Niin hallin katto oli pidettävä kiinni. Niin siellä jossain 13-14 metrin korkeudella, kun siellä turaat joko käsipelillä tai robotilla, niin mittaatiin parhaillaan niin semmoista 47 astetta lämmintä. Halliseinät tummasin ja sitten aurinko porottaa halliseinää. Se säteilee sinun siis selän takaa 2 metrin päässä sitä hohkaa lämpöä. Niin, hitto, että siellä on kuuma ja pakko olla kuitenkin pitkävartiset hanskat, haalarit, kypärät, kuulosuojaimet, suojalasit. Oli se hikistä hommaa. Kesäaikaan toisinaan. No, joskus kysyttiin, että silloin ihan, oliko se 94 helmikuuta, että vai oliko 95. Että hiukan ollaan aikataulussa jäljensä viikonlopuksi töihin. Mulla oli sitten sattumat jotain muuta menoa jo siinä niinku viikkoja aikaisemmin sovittu, että en mä nyt tullut. Silloin sattui olemaan vaan siinä helmikuun lopussa pikku pakkaset. Teräs runkopuolella pakkasrajahan on miinus 20. Et sen kylmemmäs ei saa hitsata. Eli on niinku pakkasraja. Mutta alumiinipuolella sitä ei ollutkaan. Niissä kerran niissä oli lämpövastukset koko aika sauman toispuoleen. Jos hitsattiin aamuvuoro, iltavuoro, yö oli lepo, ettei ollut ketään töissä. Niin siellä oli koko aika sähkövastukset pohottamassa, että se alumiini pysyi sitten hitsaussauman kohdalta. Vähintään jossain, mä en muista oliko 80 vai 100 astetta. Niin jätkät vaan puhuu, että joo, ketkä oli luvannut mennä sitten viikonlopuksi töihin. Että kun siellä peltihallissa, eristämätön peltihalli, miinus 27 pakkasta hallissa sisällä. Ja sitten kun siellä puoliropootin, kun se pallon kylkeen menee, se 10 metrin sauma kesti tunni hitsata. Yksi palko. Niin könötät siellä 2 ukkoa 1,5 neliön hissikoris sen tunnin 27 asteen pakkasta ja kattelet ja valvotte sitä hitsaustouhua ja korkeus- ja sivuttaissäätöä ja muuta toimintaa tarkkailee siinä, niin kyllä se aika kylmää touhu on ollut silloin 27 asteen pakkaseen. Käytännössä könöttää 2 ukkoa siinä tosiaan 1,5 neliä hissikoris. Niin kuin paikallaan. Niin kyllä siinä äkkiä rupeaa jo näpikki kohmettumaan ja varpaat. Ei ole herkkuhommaa ollut kyllä. En kyllä enää lähti. Joo. Tää rupes nyt tulla tässä. Kello on pelaamaan 20.10. Sunnuntaina. Niin, mä nyt en tänäänpä tee enää tän kummempaa. Mä oon ottanut tän päivän väliin vähän silleen iisimmin. Pitää me katselemaan tutkimaan tuohon urkkiin ne jarrusylinterit tilata, pistää tilaa tänäänpä.
Tietysti tämä video pitää ladata. Ja jotain muutakin tämmöistä. Tämmöistä. Mut joo, tää vetovarsi nyt on. Aika on. Kaita sen voi korkata. Pullo. Kolme senttilitraa. Mä oon tätä mä kyllä maistanut. Tää ei oo mitään. Ihan summat. Kammel Dansk. Dansk Spirit Patrikke. 38 volttista. 3 senttilitraa. Helvetin pieni suokko, mitä se on. Koko pullollinen yhden kulauksen. Yhden kulauksen yhden jalsun, koko pullollinen. Kaveri tätä toi. Tämä tarjosi kerran yhden potun aikaisemmin ja sitä otin sillä muutamat huikat kerran. Totesin, että on sen maku, että se on parempi vetää kerralla koko pullollina. Ei se suus maistu niin paha, mutta kun diavasin. Ehkä se voisi auttaa, jos täällä kylmää. Simmosta. Taas tuli pullo tyhjäksi. Joo. Mitäpä sitten? Tämä varsi paikalleen huomenis varmaankin ja tänäpä kattoo ne jarrusyrkyt tasainen venttiili sinne. Sitten olisi osata syöttöpumppu kittilästä. Lahden kupeesta on sitten kai tulos 3 syöttöpumppua katsottavaksi. 135 on ottaa sitä etuakselipalkkiin. Semmosta pientä ja kaikki muu pää. Jep, eipä siinä. Seuraakaa tilannetta ja kun remonttia kerran riittää. Ei tässä aiheet lopu. Kiitoksia seuraajille, kommentoijille. Ja noihin hipsun juttuihin vielä. Mullahan on kyllä tulityökortti. Niin tässä kun tätäkin on hitsannut rälläköinyt tonne, tuolla ei ole kipinä suikku tonne päin, siellä ei ole mitään palavaa. Tässä 2 metrin säteellä ei ole juurikaan mitään semmoista palaavaa, mitä voisi hitsauskipinästä lähteä. Ja yleensä mä aina hitsaushommien jälkeen teen jotain muuta. Eli sen pyöristi 2 tuntia touhun täällä verstaalla jotain muuta sen hitsaushomman jälkeen. Vaikka se olisi mikään hitsaushomma. Niin mä sit joko järjestelen paikkoja taikka touhu jotain muuta, et se, mä olen pitänyt itsestä jo 15-20 vuotta, 25 vuotta, 30 vuotta sitä, että se hitsuu hommien jälkeen, se on se vähintään 2 tuntia, mitä mä täällä olen. Teen sitten jotain muuta tosiaan.
niinku se jälkivartiointi. No, tässä kyllä tarvitsisi tuolla pikkasen tuota raivata. Mä saan tuon pumppupenkin tuot sisälle. Tänne pajan puolelle. Siitä sitten taas aikana. Mutta tässä ottaa joku päivä tästä näin. Tuollainen muutama päivä oikein niinku raivopuhti, että. Tehdä tonne tilaa. Mutta tämmönen tää vetovarsi nyt on. Siihen nyt jäi pikkasen tohon alaspäin. Sillä mennään. Jes, jatketaan. Seuraavalla aiheella taas. Seuraava videolla. Ehkä huomenna tai joskus. Kato. Juu, heips.